Jumala siunatkoon kaikkia. Mukava pitkästä aikaa. Olihan me jo kerran täällä, kun meitä oli muutama koolla täällä jo saatiin olla. Ja nyt on taas menossa ovet kiinni, mutta minkäs sille voi? Mehän elämme maailmassa, jossa riehuu myöskin ei mikään meidän hyvä ystävämme, vaan meidän vihollisemme paholainen, joka yrittää tuhota, tappaa ja hävittää meidän elämämme, mutta meillä on ihana elämä Jeesuksessa, Kristuksessa, meidän Herrassamme. Niin, viime kerran kun olin täällä, pyysin esirukousta ja olenhan minä varma, että ainakin muutamat ovat rukoilleet, sillä kyllähän se tuntui. Nyt kun on tämä ikävä aika, eikä toimija taas mennään semmoista aikaa kohti, niin kuin täällä ilmoitettiin, niin taas rajoitukset lisääntyvät ja ei ole niin vapaata kuin ennen vanhaa. Ennen oli täällä rukoushuoneella ja meidän seurakunnassa. No, minä pyysin esiin rukousta, koska nyt tämä aika vaatii erikoisjärjestelyjä ja eräs niistä erikoisjärjestelyistä, joka Jumala minun mielestäni viisaudessaan toimitti, että kun minulla on ollut kymmeniä vuosia, tai ei kymmeniä, mutta yli 10 vuotta, on ollut vuosittaiset isot seminaarit kaukana Kongossa, Kinshasan kaupungissa siellä seurakunnille. Ne toivoivat, että voisimme pitää tällaisen seminaaritilaisuuden seurakuntien työntekijöille ja seurakunnille. Ja mitenkä se olisi saatu toimimaan, että olisi niin kuin puhunut täällä Suomessa, siellä olisi ollut kuulijat ja siellä olisi ollut tulkkaus. Ja niinhän me sitten tehtiin, että laitettiin WhatsApp-yhteydellä sikäläiselle pastorille ja seurakunnille täältä niin kuin puheyhteys ja kuvayhteys, ja ne laittovat sen sinne screenille, ja minä saatoin nähdä, minulle näytettiin, siellä oli paljon ihmisiä, todella paljon koolla, ja nämä seurakunnat ja seurakuntien työntekijät, ja mikä ilahdutti, niin ainakin muutamilla oli, niin kuin teilläkin on muutamilla, suojat, että ei pääse taudit leviämään, mutta se oli hieno tilanne, että se toimi niin sellaisella tavalla, kun oli ollut jo monta vuosikaudet jumissa, kun ei ollut yhteyttä olemassa. Niin sitten alettiin sitten vaan pitämään tätä seminaaria ja se alkoi kyllä toimimaan. Minä sain tuntia täällä Suomessa, kuinka Jumala siunasi siellä Kongossa. Se oli aivan tunnettava kokemus ja asia. Noin tunnin minä puhuin sitä raamatutuntia aluksi ja sen jälkeen ne rukoilivat ja ei sitä meinannut sitten loppua tullakaan. Siellä ihmiset ovat semmoisia luonnonlapsia ja Jumala kosketti, se oli ihan selvää, ei ollut epäilystäkään, koska se näkyi Suomeen asti Kongosta, että joku kosketti ja se oli Jumala, Jumalan pyhä henki, joka kosketti niitä ihmisiä. Ja kun minä ajattelin, että nyt saa taas ruveta kohta jatkamaan, ei kun taas alkoi rukoilemaan, taas. Se oli aivan jatkuva. Ja se kesti varmaan tunnin verran melkein se rukous siinä sitten. Ja uskon, että Jumala siunasi, kosketti ja vielä sitten pidin toisen raamattutunnin ja 3 tunnin etäyhteydellä sain pitää tämän meidän vuosittaisen seminaaritilaisuuden. Eikö se ollut mahtavaa? Jumala on viisas, Jumalalla on toimia, Jumala tai tavat toimia. Kun meiltä loppuu tavat ja toimenpiteet, niin Jumalalla on toimenpiteitä, Jumalalla on tavat, Jumalalla on ovet, jotka hän avaa, ja Jumala avaa suljettuja ovia. No, sitten meillä on taas uutinen, että ei päästä kokoontumaan taas pitkään, ei pääse seurakuntaan, ei pääse tapaamaan uskovia ystäviä sillain niin kuin ehkä haluaisi. Pääsee kyllä tietysti rajoitetusti ja rajoitetussa määrin, ja hyvä sekin on. No, mäpä kerron, miten meillä on nyt ruvettu tätä asiaa Anun kanssa järjestelemään tätä kokousasiaa, että saadaan joka päivä hyvä kokous. Eli joka päivä me otetaan raamattu
Sitten me avataan se ja meillä on tietty paikka, missä me mennään ja me luetaan sieltä tietty pätkä ja siitä me käydään läpi sitä Raamatun tiettyä osuutta sillä lailla, että minä ensin, tai ehkä Anu ensin, mieluummin Anu ensin, yleensä menee miten päin vaan, mutta me käydään sitä Raamatun paikkaa, mitä ajatuksia siitä nousee sillä hetkellä meidän mieleemme. Ja yllätys, se on hirveä, minä sanon, se hirvittävä ei ole hyvä sana, se on niin kuin valtavan antoisaa, se on valtavan antoisaa, että me käydään sitä Raamattua yhdessä läpi. Ja nyt tietysti tulee miehelle heti näin niin kuin meikäläinen, että ollaanko me nyt sitten niin, että minä olen niin kuin, että naiset opettaa. Vau, kyllä se on valtavaa, kun naiset opettaa, sanon mun sanoneen. Seurakunnassakin niin kyllä pitää naiset tuoda ääni esiin. Teillä on niin paljon sanottavaa ja niin paljon opetettavaa ennen kaikkea miehille, mutta myöskin toinen toisellenne. Kyllä siitä on suuri, se on suurta suuri valtava pääoma, mikä on nyt niin kuin työnnetty pääoma. Yleensä se pääoma pistetään kasvamaan korkoa, eikö niin? Ja meillä on sellainen pääoma seurakunnissa on nämä naiset, eikö niin? Ja heille Jumala, mitä Jumala on puhunut, kun he profetoi, kun he myöskin antavat opetusta. Se, että nainen ei opeta, niin se tarkoittaa sitä, että nainen ei opeta sellaisella tavalla, että se häiritsee koko seurakunnan toimintaa. Se on sellaisella tavalla sitä varten ja sitä tarkoitusta varten siellä pistetty, että kaikki menee sekaisin. Ei se tarkoita sitä, että kaikki naiset olisivat, vaan siellä on ollut joku sellainen tilanne ja sellainen asia, sellainen seurakunta, missä on mennyt vähän hyrskyn sen takia, että ei ole saatu järjestystä. Mutta kun ollaan järjestyksessä ja kun ollaan Jumalan johdatuksessa, niin kyllä naiset voi opettaa. Minä olen sitä mieltä, enkä puhu Raamattua vastaan. En varmasti puhu. Vaan puhun sitä ajatusta ja sitä kantaa ja sitä, mikä se nyt on, sitä niin kuin sellaista attitudea, mikä se on asennetta vastaan, että naiset ei saa opettaa. Niin, sitä asennetta vastaan puhun, mutta sitä, sen puolesta puhun, että täytyy hyödyntää tämä pääoma ja pistää tämä pääoma kantamaan kasvamaan korkoa. Joo, silloin se kasvaa korkoa. Mutta jos se pannaan pääoma piiloon, niin sehän unohtuu ja inflaatio syö sen. Naisilla on paljon armolahjaa ja jos he ei saa toimia, niin inflaatio syö ne. Hengellinen inflaatio. No, tällaista kotiseurakuntatoimintaa täytyy rohkaista. Sitä voitte tehdä. Älkää jääkö ilman Jumalan sanaa, älkää jääkö ilman opetusta, käykää läpi Raamattua. Se on valtavaa, siinä on suuri siunaus. Aamen. Niin. Jumala ei halua jättää ketään yksin, ei sinuakaan Jumala halua jättää yksin. Jos sinulla ei ole aviopuolisoa, jonka kanssa sinä alat käydä Raamattua läpi, niin on sinulla joku ystävä. Ja jos sinulla ei ole ystävää, niin etsi. Jostain kyllä löytyy. Ja jos et löydä mistään, niin soita mulle. Eikö niin? Jumalan läheisyydestä haluaisin puhua. Jumala ei halua jättää yksin. Jumala haluaa läheisyydellään siunata ja varjella kaikkia meitä. Ja mä luen täältä näkymättömästä Jumalasta, joka on meitä lähellä. Kolossalaiskirjasta. Mä luen Raamattupaikkaa, kun silloin kun se on hyvä, kun ei keksi mitä puhuisi, niin lukee tätä Raamattua, eikö niin? On paljon kivempi kuunnellakin, kun lukee Raamattua, niin tietää, että on luotettava. On puhuja on luotettava, kun lukee Raamattua. Joo. Niin täältä Kolossalaiskirjeen 1:14 jakeesta. Minä otan pois lasit, niin mä näen paremmin. Hänessä meillä on lunastus syntien, 1:14 jakeessa. Hänessä meillä on lunastus syntien anteeksi saaminen. Hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakunta. Kiinnitetään huomiota tähän näkymättömän Jumalan asiaan. Hänessä luotiin kaikki
mikä luo on taivaassa, mikä maan päällä on, näkyväiset ja näkymättömät. Olkoon valtaistuimia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja, kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Hän on ennen kaikkea ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Hän on ruumiin, se on seurakunnan pää. Hän, joka on alku, esikoinen, kuolleista nousseiden joukossa, hän olisi kaikessa ensimmäinen. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi, ja että hän, teidän rauhan hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaansa, sovittaisi itsensä kanssa kaikki hänen kauttaan, kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Eli Raamattu puhuu näkymättömästä Jumalasta. Myöskin roomalaiskirjeessä puhutaan Jumalan näkymättömässä olemuksesta. Ehkä ennen sitä vielä korintolaiskirjeen 4. luvussa mainitaan, että näkymättömät ovat iankaikkisia. Kun taas sitten nämä näkyväiset, ne eivät ole iankaikkisia, vaan ne on katoavaisia. Näkyväinen maailma on katoavainen maailma. Mutta sitten näkymätön maailma, se on iankaikkinen. Toisen korintolaiskirjeen 4. luvussa puhutaan siitä. Mutta sitten mä haluan tästä sanotaan näkymättömän Jumalan olemuksesta, mainitaan roomalaiskirjeessä, sanotaan näin. Sillä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on, vanhurskas on elävä uskosta. Sillä Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkia ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan. Niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa, sen tähden, että se, mitä Jumalasta voidaan tietää, on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Sillä hänen näkymätön olemuksensa, hänen iankaikkineen voimansa, jumalisuutensa ovat, kun niitä hänen teossansa tarkataan maailman luomista asti nähtävinä, niin etteivät he voi millään itseään puolustaa, koska he, vaikka ovat tunteneet Jumalan, eivät häntä Jumalana kunnioittaneet, eivätkä kiittäneet, vaan ovat ajatuksillansa turhautuneet ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Kehuessaan viisaita olemassa he ovat tyhmäksi tulleet ja ovat katoamattoman Jumalan kirkkaanne muuttaneet katoavaisen ihmisen lintujen ja neljäisten matelevaisten kaltaiseksi. Eli nyt Jumalan näkymätön olemus on, missä se on nähtävissä? Kato ympärillä. Kato, jos et tässä näe ketään, mitä puita. Tuossa on tuommoinen tekopuu. Mutta on tässä ainakin ihmisiä. Niin Jumalan näkymätön olemus näkyy kaikessa luodussa. Jos sinä sanot, että en usko, että näen, niin sokeeko? Jos et näe, niin oletko sinä sokea? Kokeile kädellä, jos et usko, jos et näe. Niin. Ei mitään näkyväistä ole ilman näkymätöntä, sillä näkyvä on syntynyt näkymättömästä. Eli näkymätön Jumala on luonut kaiken tämän olevan, mitä me näemme ympärillämme. Jos et usko, niin taputa naapuria. Siinä se on. Se todistaa, että Jumala on. Jumalan näkymätön olemus on ilmeistä. Jos sä katsot ulos metsään, niin johan on ilmeistä. Niin paljon puita, ettei laskea eikä numerot riitä. Katsot taivaalle tähtiä, niin paljon valopilkkuja, että ei lue, että pysty niiden lukumäärää edes lähimaillekaan arvaamaan. Eli kaikki tämä todistaa siitä, että voit uskoa, vaikka sanot, että et usko, jos et näe, niin katso. Jos et usko ilman näkemistä, niin katso ympärillesi. Tai jos et usko ilman näkemistä, niin avaa silmäsi. Katso ympärillesi, katso mitä sinä näet. Sinä näet Jumalan kätten työn. Kuka on tehnyt, mistä on syntynyt,
Mistä syntyy? Miten voi olla, että siemenestä syntyy tietynlainen kasvi? Miten voi olla, että niitä on niin lukemattomia, että niihin voi määrää sanoa? Missä? Onko tämä luonto, onko tämä maailman, niin kuin mikä tämä luonto, niin onko se niin ihmeellistä, että se on pystynyt tuosta vaan sattumalta synnyttämään kaiken tämän? Etkö sinä, ystävä, näe? Katso, että voit nähdä Jumalan olemassaolo, Jumalan läsnäolo, näkymättömän Jumalan läsnäolo, olemassaolo on ilmeistä. Teidän keskuudessa, meidän keskuudessa, heidän keskuudessa, kaikkien keskuudessa. Jumalan olemassaolo on ilmeistä. Eli ei sitä tarvitse uskotella, siihen voi uskoa. Jos et usko, että kun ei näe, niin katso ja usko. Jumala on suuri, Jumala on valtava ja Jumalan näkymätön olemus. On, jos ei täällä olisi varjelusta, niin menisi kaikki ihan sekaisin. Mutta ei mene, koska Jumalan varjelus, näkymättömän Jumalan läsnäolo on ilmeistä. Se on ilmeistä, koska mekin säilytään hengissä, eikö niin? Ja jos me ei säilytä hengissä, niin me mennään hänen tykönsä, koska me mennään näkymättömän maailman, näkymättömän Jumalan yhteydessä. Asumme täällä ja olemme täällä, niin kyllä kai me sitten jatkossakin ja jatkamme Jumalan näkymättömän Jumalan yhteydessä. Lue, jos haet siihen todistusta, niin voit lukea rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta, kuinka ne kuoleman jälkeen se jatkui. He olivat toinen täällä Jumalan yhteydessä, toinen Jumalan erossa ja toinen meni paratiisiin tai Abrahamin helma ja toinen meni suureen vaivaan. Ei elämä pääty. Ei elämä pääty, elämä jatkuu. Niin. Minä haluaisin jatkaa aiheesta lukemalla, miten Jumala näyttäytyy, miten Jumala esiintyy tänä aikana, kun meillä on Pyhän Hengen aikakausi, eikö niin? Pyhä Henki toimii meidän keskellämme. Niin miten Jumala esiintyy, miten Jumala näyttäytyy tänä aikana? Kun me ei pystytä näkemään, jos me emme pysty näkemään Jumalaa tässä luonnossa niin, ja olemassa olossamme, niin ehkä Jumala voi valoistaa sitä meitä, sitten vähän auttaa meitä ymmärtämään. Niin kerrotaan täällä sitten, kun Jeesus meni, tai Matteus, mä luen tältä Matteus 3:13. Tilanne oli niin, että Jeesus meni Jordanille Johanneksen tykö hänen kastettavaksi. Mutta tämä esteli häntä sanoen, minun tarvitsee saada sinulta kasteen ja sinä tulet minun tyköni. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sallin nyt, sillä näin meidän sopii täyttää kaikki vanhurskaus. Silloin hän salli sen hänelle. Kun Jeesus oli kastettu, nousi hän kohta vedessä ja katsoi. Taivaat aukenivat. Ja hän näki Jumalan hengen tulevan alas niin kuin kyykkysen ja laskeutuvan hänen päälleensä. Ja katso taivaasta tuli ääni. Ja katso taivaasta kuului ääni ja sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ajattele, ne olivat siinä Jordanilla. Ja sitten yhtäkkiä siinä oli jotain siinä atmosfäärissä täytyy olla jotain, koska ei sanota, että jossain kaukana avautui jotain, alkoi näkyä taivaan kannen päällä kuvaa. Ei, vaan siinä kun Jeesus kastettiin, niin sanotaan, katso, taivaat avautuivat. Ja siinä kohti, siinä ympäristössä, siinä näkyi jotakin, joka oli aivan erinomaista ja aivan ihmeellistä. Ja Jumalan henki laskeutui kuin kyyhkynen näkyvässä muodossa Jeesuksen päälle. Eli Jumalan pyhä henki näyttäytyi näkyvässä muodossa. Me ajatellaan, henki on semmoinen jotain, mitä se on epämääräistä. Minulle ainakin se on ajatus. Mutta Jumalan
pyhä henki, kun Jeesus kastettiin, laskeutui näkyvässä muodossa Jeesuksen päälle. Ja sitä edelsi jotain erikoista, sanotaan taivaat avautuivat. Missä ne avautuivat? Avaruudessa jossain kaukana? Ei, vaan siinä ympäristössä. Jumalan läsnäolo oli ilmeinen siinä. Jumala näyttäytyi siinä, näytti taivaan läheisyyden siinä, missä he olivat. Ja pyhä henki laskeutui Jeesuksen päälle kuin kyyhkynen näkyvässä muodossa. Eli se, mihinkä me uskomme, kuka asuu meidän sydämissämme, Jumalan henki, pyhä henki, näyttäytyi näkyvässä muodossa, kun Jeesus kävi kasteella. Se oli valtava tapahtuma ja kuului ääni, joka ei kuulunut kenenkään ihmisen huulilta. Ei tullut profeetta, joka sanoi, että tuossa on minun poikani. Tässä on Jumala, että sanoi, että näin sanoo Herra, tässä on minun poikani. Ei, vaan kuului ääni taivaan avaruuksista. Sanomattomat sanat, joita ei ihmishuuli ole koskaan lausunut. Tämä on minun poikani. Tämä on minun rakas poikani. Ne kuului Jumalan hengen sisältä. Niin, mä oon joskus kertonut, mäkin oon kuullut, kun Jumalan hengen sisältä kuuluu ääni, mitä ei kukaan ihminen lausu, vaan joka Jumalan henki sanoi, ja sinä olet saattanut kuulla. Kerronpa sen muistin virkistämiseksi niille, jotka olet aikaisemmin kuulleet. Me oltiin, voi että mä siunaan teitä, kun te menette näiden tarvitsevien ihmisten luokse. Jumala siunatkoon teitä. Minä ihailen teitä. Mulla on idoleita, te olette mun idoleita. Jumala siunatkoon teitä. Mentiin aikoinaan tuonne Kristianiaan, sinne Tanskaan, Kööpenhaminaan, jossa on vain narkomaaneja ja sellainen erityinen, kummallinen yhteisö. Mentiin sinne järjestämään joulujuhlaa ja siellä oltiin ja muutamia ystävien kanssa ja tehtiin lähetystyötä narkomaanien keskuudessa. Ja monien narkomaanien puolesta rukoilimme. Ja monet varmaan ainakin kokivat Jumalan kosketuksen. Kun me olimme siellä majapaikassamme yöllä, niin kun me nukuimme, joku ajattelee, no nyt se taas kertoo. Mutta mitä antaa kertoa? Jumalan suurista ihmeistä pitää aina vähän kertoa, eikö niin? Niin mä olin siellä sängyssä nukkumassa keskellä yötä ja sitten kun mä nukuin, yhtäkkiä mä heräilin siinä ja kuului meteliä. Ja minä tietysti päättelin, että aha, ne narkomaanit ovat nyt saaneet lopullisesti tarpeekseen meistä ja ne ovat tulossa joukolla ja ne, kun se oli niin kuin väkijoukon hulina ja huutelu, niin mä ajattelin, että tulee nyt pistää sitten laudoiksi tämän meidän asunnon tai paikan, missä me ollaan ja levätä. Ja minä ajattelin, että toivottavasti henkissä selvitään. Sitten vain kuuntelin vähän aikaa ja ei tapahtunutkaan mitään, mutta mitä mä yhtäkkiä havaitsin, että hyvänen aika, eihän se ääni tullutkaan sen talon ulkopuolelta. Vaan se ääni kuului siellä talon sisällä. Ja silloin mulla välähti, voi kamala, näinkö tämän piti päättyä. Minä tulin uskoon, minä tämän kanssa nyt olen vouhottanut ja mä tulin hulluksi. Mun päätös oli, että mä olen tullut nyt hulluksi. Joo. No sitä säikähteneenä ja pelästyneenä niin painoin pään äkkiä takaisin tyyny ja pian nukahdin uudestaan. No, seuraava yö tuli ja taas heräsin. Ja samaan meteli edelleen kuului. Ja taas tuli ja tuli. Ja siinä kuulin siinä huoneen sisäilmapiirissä tätä ilman alassa tätä tällaista ääntä. No, minä ajattelin hullu tai ei, mutta haluan kuunnella, mitä tämä ääni on. Mistä tämä kuuluu? Mikä tässä on kysymyksessä? Ja silloin
Se on... Anteeksi. Niin se on mun elämäni kokemus. Mä aloin... Huudon keskellä alkoi kuulua. Valtava, kirkuva, niin kuin oikein sellainen pilkka, huurot ja kirkuminen. Niin kuin oikein mielipuolista kirkumaa kuuluu, niin sieltä alkoi kuulua hiljainen ääni. Appa. Appa. Appa, isä. Valtava huuto, valtaisa huuto, se kohosi, nousi suureksi huudoksi kaiken sen kirkumisen yli. Appa, isä. Appa. Appa, isä. Ja sitten ajattelin ajatuksissani niitä narkomaaneja, joille olimme todistaneet rukoilleet. Niin kuin viiltävä kipu tuntui sydämessäni ja kuului aivan äärimmäinen huuto, appa, appa, isä. Niin Jumala siunatkoon teitä, jotka teette työtä kärsivien ihmisten keskellä, erehtyneiden ihmisten keskellä, harhaan johdettujen ihmisten keskellä ja väärin ymmärrettyjen ihmisten keskellä. Jumala, Jumalan henki huutaa, appa, appa, isä. Niin, niitä sanoja ei lausu enää ihmishuulet, niitä sanoja lausuu Jumalan läsnäolo, näkymätön läsnäolo, Jumalan henki, Jumalan henki. Jumalan henki puhuu teidän ja teidän lähetyskenttänne puolesta. Jumalan henki puhuu taivaan isälle teidän lähetyskenttänne puolesta. Ja Jumala kuulee, kun teidän kenttänne puolesta puhutaan. Jumala siunatkoon, vahvistakoon teitä, antakoon voimaa, näkyä, kaikkea uutta voimaa, ihmeitä, ilmeistyksiä ja myöskin voimatekoja. Kaikkea, mitä Jumalan henki vain saattaa näkymättömällä olemaksellaan aikaan saada täällä meidän keskuudessamme. Ei Jumala ole kuollut, eikä Jumala ole mykkä. Ei. Ja minäkin, vaikka näin hiljainen mies, niin tässä Jumalan hengen vaikutuksesta ymmärtääkseni kohotan ääneni. Ja voin sanoa, että Jumala huutaa teidän puolestanne. Jumala siunatkoon teitä. Niin. Jumalan henki tuli näkyvällä tavalla nähtäväksi, mutta se avasi myöskin taivaan tullessaan. Eikö niin? Taivaat avautuivat ja Jumalan henki tuli näkyvässä muodossa, näkyvällä tavalla. Avoimesta taivaasta, halleluja, ai että nyt tarvitaan, että taivas avautuu meidän kohdallamme, että Jumalan henki alkaa tulla kyllä oikein näkyvällä tavalla. Toisessa paikkaa myöskin Raamattu tuntee tilanteen, kun Jumalan henki tuli näkyvällä tavalla. Apostolien teon toisesta luvusta. Kun herruntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolle ja tuli äkkiä humaus taivassa, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää. Vieläkään mulla on vähän aikaa. No vähän on vielä. Tuulispää pää. Ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä. Sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Eli toisen kerran, kun pyhä henki ilmestyy näkyvällä tavalla. Kyllä Raamatussa on paljon enkeli-ilmestyksiä ja kaikkea tällaista, mutta minusta nämä on kaikkein siunatunta, kun pyhä henki ilmestyy näkyvällä tavalla. Halleluja. Ja sen jälkeen pyhä henki on ilmestynyt tulen liekkeinä ynnä muuta, missä milloinkin. Mutta... Ja tässä Jumalan henki jälleen ilmestyy näkyvällä tavalla ja sillä oli seuraamuksia tällä kertaa, kun hän ilmestyi näkyvällä tavalla, niin ihmiset alkoivat puhua kielillä, profeetoida, näkivät näkyjä
ja kertoivat Jumalan suurista teoista niin, että nekin, jotka eivät ymmärtäneet sitä omalla tai ymmärtäneet vieraita kieliä, saivat kuulla siitä omalla kielellään. Jumalan pyhä henki puhui heille. Jumalan pyhä henki, katsokaas, niin kuin Paavali sanoi korintolaiskirjeen 12. luku, että hän ei ole mykkä. Täällä sanotaan, mä luen täältä, mä oon pistänyt sen tänne ylös. Mutta mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin minä en tahdo, veljet, pitää teitä niistä tietämättöminä. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkiä epäjumalilla. Miten vain tahdottiin? Siis te oltiin niin kuin pässit narussa, niin kuin sanotaan, tämmöinen niin kuin kansankielinen sanonta, viedään niin kuin pässiä narussa. Niin teitä vietiin mykkien epäjumalien luo, miten vain tahdotti, vastoin teidän omaa tahtoannekin, tai sitten kun ette osanne itselleen tehdä selväksi sitä asiaa, niin menitte sitten sen virran mukana. No sen tähden minä teen teille tiettäväksi, ettei kukaan, joka puhuu Jumalan hengessä, sano, Jeesus olkaa kirottu, tai ettei kukaan voi sanoa, Jeesus olkoon Herra, paitsi pyhässä hengessä. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Ja seurakunnan virat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat, saman hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää niitä, mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Tässä on erikoinen minusta semmoinen, mikä pitää huomata tässä, että kun tässä sanotaan, että mä oon tästä joskus puhunut ja puhun edelleen, enkä lopeta puhumasta. Niinpä saa hengen kautta toinen. Tässä ei sanota mitään, että Jumala jotain niin kuin pidättelisi. Olisi niin kuin me, että me pantataan niin kuin naisten lahjoja seurakunnassa. Älkää nyt loukkaantuko, anteeksi. Ei me varmaan pantata. Ja kyllä se on hienoa, että lahjat toimii seurakunnassa. Mutta Jumala sanoo, että pyhä henki sanoo, että toinen saa. Jos minä olisin sanonut, että sinä et saa ja sinä ei. Nyt ensin pitää mennä vaikka seminaariin ja sitten sen jälkeen voidaan ajatella, että pyydettäisiin. Mutta se on ihmeellinen asia, kun minäkin täytyin pyhällä hengellä, niin se seminaari oli siinä alttarilla. Elikkä minä olin siinä seminaarissa alttarilla ja mä tein niin kuin tuossa roomalaiskirjassa sanotaan, että kun sanotte, että eivät kiittäneet Jumalaa, niin minä kiitin. Minä kiitin Jumalaa ja kiitoksen kanssa. Mikä on, että minä kaikki nuokin puhuu kielillä ja minä en puhu kielillä. Ja minä vain sitten kiitin. En minä siitä kuitenkaan tyrmääntynyt ja lopettanut, että no olkoon sitten koko juttu. Oliko se siinä rukouskokouksessa kerran, kun kerrottiin siitä, Vilho Soininen kertoi siitä isännästä siellä jossain, kun siellä oli opetettu, että haluaa pyhän hengen kasteuden, niin se tulee ja pitää kiittää. Ja siellä oli sitten yksi isäntämies, joka oli päättänyt, että hän on päättänyt, että hän saa sen ilman kiittämistä sitten. Että hän ei kiitä, mutta hän haluaa saada sen pyhän hengen kasteen. Ja hän oli päättänyt saada sen toisella tavalla, koska opetettiin, että se kiitos mielellä saadaan. Ja niinpä se mies sitten odotteli sitä pyhän hengen kastetta ja oli vähän varmaan happaman näköinen, kun ei tullut. Ajattele, kun pyhä henkeä odottaa. Minäkin kuule tänä aamuna menisin hermostu, kun tuntui, että ei ole mitään puhuttavaa, niin mä ajattelin, että
ei tästä tule mitään koko hommasta. No se herra siellä oli, ja sitten oli kerran reki matkalla jossakin siellä paikkakunnalla, ja ennen vanha oli reet. Minäkin olen elänyt sitä aikaa, kun matkustettiin vielä hevosen vetämässä reessä, ja talviaikaa oli vällyt päällä sellaiset. Minä olen niin vanha. Hei, hei nuoret. Minä olen niin vanha, että minä olen sellaista aikaa elänyt. Niin, se isäntämies meni sinne jonnekin hevosreissulle, ja sitten kun se oli siellä, ja kun ei ollut ketään muita, niin saatiin, annapas olla. Kokeilenpa minä, että nyt kun ei kukaan näe, niin minä rupean kiittämään. Se alkoi kiittämään luojaa, kiittämään Jumalaa, ja kun hän oli siinä sitten aikansa kiitellyt, niin mitä ei tapahtunut, mutta eräänä hetkenä se hevonen tuli sinne kotipihaan sieltä matkalta. Emäntä katsoi ikkunasta, hevonen tulee, mutta isäntä ei näy missään. Ja siellä sitten hevonen pysähtyi, tämä on niitä Vilho Soinisen kertomia juttuja. Niin, ei, tämä on tosi kertomus. Niin siellä sitten siellä pihalla se hevonen seisoi, niin hän meni ja kohotteli sieltä niitä vällyjä. Niin siellä vällyjen seassa tuli mies, joka ei saanut suomen sanaa suusta. Oli täyttynyt pyhällä hengellä sellaisella tavalla, että oli ihan siinä omassa hiljaisessa piirissään, niin vähän niin kuin, varmaan niin kuin vähän sekavalta näytti, eikä ihan vähän. Mutta puhui kielillä, mutta ei tietysti ollut menettänyt järkeä eikä mitään, vaan en minäkään, kun minä kiitin ja sain Pyhän Hengen kanssa, kyllä minä koin, että minun järkeni kirkastui. Ajattele, se mies puhuu ihan sekavia ja puhuu kielillä, ja menepä sanomaan, että se on kirkas järkinen. Mutta kyllä se on niin, että kun Pyhä Henki tulee, niin se kirkastaa tämän meidän ajatusmaailmammekin ja syventää meidän ymmärryksen asioihin, joita me emme ymmärrä, ja antaa meille ymmärrystä asioihin, joista me emme ole aikaisemmin ymmärtäneet. Ja se tulee Pyhä Henki meihin ja alkaa toimia. Pyhä Henki alkaa toimia. Siinä oli vaikutuksia, kun Pyhä Henki tuli. No sen jälkeen Pietarikin sitten meni rukoushetkellä, muistatte Raamatusta, kun hän meni sinne temppeliin. Häntä oli koskettanut näkymättömän maailman, Jumalan Pyhä Henki oli koskettanut Pietaria. Sinne ne meni kaikki koko rukoushetkellä sinne synagogaan, ja Pietari ja Johannes menivät myöskin sinne. Ja sitten siellä oli mies siellä ovella kauniin portin vierellä, ja se mies, joka oli siinä ovella, oli rampa ja surkastuneet jäsenet, ja hän kerjäsi. Ja hän ymmärsi tämän näkyväisen hyvän päälle. Ja hän ajatteli, että jos jotain näkyväistä hyvää saisi, jos saisi lantin, niin Pietari tuli siihen hänen luokseensa. Ja Pietari sanoi, että minulla ei ole sulle antaa mitään näkyväistä hyvää. Jos olisi, niin antaisi, mutta ei ole. Ja jos sinä ajattelet, että sulla ei ole mitään näkyväistä hyvää, niin mä sanoin, että sulla on, kun sä lähestyt Jeesusta, täytyt Pyhällä Hengellä, niin sulla on annettavissa näkymätöntä hyvää. Ja Pietari sanoi, katsoppa meihin. Ja Jeesuksen nasaretilaisen nimessä nosti sen miehen kävelemään. Ja se kävi ja alkoi hypellä. Ajattele, se mies, joka oli ollut sairaana, joka oli ollut rampana niin kauan, joka ei ollut kokenut onnen päivää elämässään, joka oli onneton mies, niin yhtä äkkiä, kun Pietari nostaa hänet ja Jeesuksen nimi näkymät, katsokas, se mitä hän odotti näkyväistä, hän saikin paljon enemmän, hän sai näkymätöntä hyvää, sillä Jumalan voima, Jumalan käsi, Jeesuksen käsi tuli ja kosketti ja nosti, ei Pietarin käsi, Pietari vaan vähän auttoi, mutta Jumalan käsi nosti, eikö niin? Jumalan käsi nosti hänet terveenä ylös, Pietari vaan auttoi tätä fyysistä olemista hiukan, ja kun hän nousi ylös, niin hän ensimmäisen kerran, ainakin
sanotaan ainakin mies muistii, jos ei koko elämässään. Hyppäsi, koki onnellisuutta. Ajattele se mies, joka oli siellä ollut rähjäsenä koko ajan siellä kauniin portin vieressä ainoana mahdollisuudena, jos saisi jotain joltakin hyvän tahtoiselta ihmiseltä. Ja eihän se paha ole, se on todella hienoa, että me autamme ja meidän tulee auttaa toisiamme. Mutta se, että hän sai jotakin sellaista, mikä teki hänestä onnellisen. Sanotaan, hän hyppeli, käveli, kävi näiden apostolien vieressä hypellen ja kiittäen Jumalaa. Siis se mies osoitti onnellisuutta. Siitä tuli onnellinen Jumalan lapsi. Ei tullut surkuteltava Jumalan lapsi, vaan tuli onnellinen Jumalan lapsi, koska oli kokenut näkymättömän maailman voimia. Oli kokenut näkymättömän Jumalan kosketuksen. Oli kokenut näkymättömän Pyhän Hengen näkyvän kosketuksen, konkreettisuuden, joka meillä on keskellämme, kun meillä on Pyhä Henki ja Jumalan läsnäolo. Tämä teki tämän miehen onnelliseksi. Ne, jotka uskoivat häneen, saivat voiman tulla Jumalan lapsi. Ne tuli onnelliseksi, kun ne uskoivat häneen. Aamen. Tänä päivänä meillä on elämässämme, niin kuin mä tuossa jossain vaiheessa sanoin, on tämä Pyhän Hengen aikakausi. Meillä on onnen aika. Meillä on onnen päivä. Jumala kastaa Pyhällä Hengellä. Jumala nostaa, Jumala auttaa, Jumala siunaa. Ja missä ikinä sinä oletkin, missä ikinä vaivoissa lienetkin, niin Jumala on voimallinen sinut pitämään pystyssä. Jumala pitää sinut pystyssä. Älä ole ollenkaan huolissasi. Jumala pitää sinut pystyssä. Sinä et kaadu. Sinä horjut, mutta sinä et kaadu, koska Jumala pitää sinut pystyssä. Jos sinä olet kaatunut, niin ei ole Pietaria, joka tulisi nostamaan, että Jumala nostaa sinut. Jumalan Pyhä Henki toimii, Jumalan Pyhä Henki auttaa. Niin, näkymätön Jumala on meidän keskuudessamme. Näkymätön Jumala on sinua varjeleva. Näkymätön Jumala sinua siunaa. Ja näkymätön Jumala esiintyy ja ilmestyy sinun elämässä monissa näkyvissä tapahtumissa, näkyvissä asioissa. Jos et sinä näe, jos et sinä usko, katso metsään, katso puuta, katso taivaalle, laske tähdet. Ei, Jumala on suuri. Jumala on suurempi kuin meidän epäuskomme. Jumala on suurempi kuin sinun epäuskosi. Sinä, joka ajattelet, etteikö Jumala voisi auttaa sinua sinun sairaudessasi, niin Jumala voi auttaa sinua sinun sairaudessasi, sillä hän on elävä Jumala. Hän elää meidän keskessä. En ei ole mykkä. Jumala ei ole mykkä. Jumala ei ole mykkä. Muista, Jumala ei ole mykkä sinun huoliesi kohdalla. Jumala auttaa, Jumala nostaa, Jumala kantaa. Jeesus on se ovi. Jeesus on avain ovi näkymättömään maailmaan. Jeesus tuli, kuoli ristillä, vuodatti verensä Golgatan ristillä ja tämän oven kautta avautuu sinulle Jumalan näkymätön maailma ja Jumalan näkymättömät mahdollisuudet, kun Jumala Pyhän Hengen kautta sinua siunaa. Hallelujaa. Ole siunattu Jeesuksen verisissä haavoissa, ole siunattu. Aamen. Sieltä ei voi mikään, ei mikään voi koskettaa sinua. Olet Jumalan varjelema. Ikuisuus sielu, siunatko Herra, aamen. Joo, rukoillaan vielä. Ja jos vaikka toivot omaa rukousta, niin nousepa vaikka seisomaan, niin rukoillaan. Nouskaa vaan ylös yksi toivon. Jeesus, kiitos, että olet meidän keskellämme. Herra, me emme katso toinen toiseemme, me vaan katsomme toisimme sinun luomistyönäsi, osoituksena siitä, että Herra, sinä elät, sinä olet, sinä Herra, sinun näkymätön voimasi on ilmeinen meidän keskellämme, Isä Jeesuksen nimessä. Jeesus, mä julistan näille kuulijakunnalle toinen toisillemme syntien anteeksi antamusta. Jos sinä koet, että sinulla on tunnollasi
painoja, raskaita painoja, niin nämä raskaat painot siirtykööt nyt syrjään Jeesuksen nimessä. Työnnä heitä ne Jeesuksen nimessä syrjään. Heitä Jeesuksen nimessä pois nämä raskaat painot, epäilyksen kuormat sinun sisimmästäsi. Anteeksi antamattomuuden synti. Pistä se pois, anna anteeksi. Koe Jumalan siunattu voima, joka on hänen poikansa Jeesuksen haavoissa, joka on vuodattanut verensä sinun tähtesi. Saako Jeesuksen veri nyt puhdistaa sinun sydämesi, niin minä julistan sinulle synnit anteeksi annetuksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja jos sinun kokemuksesi on, että sinä et ole saanut vastausta sinun rukouksiisi, et ole saanut vastausta, kun olet rukonut, olet pyytänyt apua sinun vaivaasi, niin nyt käännä sydämesi myöskin Jumalan puoleen, Jeesuksen veri, Jeesuksen avoin taivas, Abba kosketa Jeesuksen nimessä Pyhä Henki, siunaa pysää Pyhä Henki, varjele voimista, vahvista Herra, auta Herra yli kaikkien kiusaustilanteiden, kaikkien sairauskokemusten. Jumala, auta Jeesus, kiitos että autat. Saakoon sinun Pyhä Henkesi Jeesus koskettaa jokaista läsnä olevaa. Ja Herra, täytä Pyhällä Hengellä, anna Pyhän Hengen tulla. Anna tulla hiljaa tai myrskyn lailla, kunhan vain Herra sinä tulet sellaisella tavalla, että se saa vahvistaa, siunata, auttaa. Ja vie kerran taivaan valtakunnan sinun tyköisi Herra. Jeesuksen nimessä, kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus, sinä vahvana Jumalana olet jokaisen kanssa, et ketään jätä yksin tänään, Herra. Jokaisen lähellä, Herra, sinä olet ilmeisesti ilmeisenä, näkymättömänä Jumalana. Herra, sinä voitele ja kosketa, täytä Pyhällä Hengellä, Isä Jeesuksen nimessä. Isä Jeesuksen nimessä, kiitos Jeesus. Kiitos, Herra. Huominen päivä ei ole samanlainen kuin tämä päivä, mutta se ei ole huono päivä. Se on parempi kuin tämä päivä. Herra, tämä iltapäivä ei ole huono iltapäivä. Se on parempi iltapäivä kuin eilinen iltapäivä, ja se on parempi kuin tämä aamupäivä, Herra. Kiitos, että sinä annat paremman huomisen, paremman tulevaisuuden jokaiselle sydämelle, joka sinua odottaa. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen.